Hallitus kertoi budjettiriihessä uusista leikkauksista ja veronkorotuksista. Milloin Suomen taloudessa tapahtuu käänne parempaan? Kokoomuksen kansanedustaja Sinuhe Wallinheimon mukaan tästä on jo merkkejä. Hän myös kertoo, mitä alkoholipolitiikassa tulee tapahtumaan seuraavien vuosien aikana. Niin, hallitus kertoi eilen budjettiriihin päätöksistä. Siellä oli leikkauksia ja veronkorotuksia. Et kokoomuksen kansanedustaja Sinuhe Wallinheimo, onko tässä nähtävissä mitään niin kuin myönteistäkään, että tässä Suomen taloudessa lähiaikoina, vai onko tämä kurjuus ja leikkaus ja velkaantuminen jatkuu loputtomiin? Miten käy? No kyllähän me tehdään nyt tällä hetkellä kaikkemme siihen, että tämä julkisen velan tasapainotettaisiin tämä nousukausi ja sitä kautta niin saataisiin sitä jopa jossain vaiheessa laskuun. Nyt ollaan päätetty noin 9 miljardin toimista, ne on valtavat toimet. En tiedä, onko mikään hallitus Suomessa koskaan tämmöisiä toimia tehnyt reilussa vuodessa. Ja katsotaan, miten tässä nyt käy. Kyllä me varmasti apuja tarvitaan myös sitten ulkopuolelta. Et korkojen pitäisi ehkä pikkusen laskea ja sitten vielä taloussuhdanteet on aika huonot kaikkialla, että jos sieltä tulisi pikkusen apuja, niin tämä voi riittää. Mutta jos ei riitä, niin tehdään sitten lisää. Niin, tuosta Elinkeinoelämän keskusliitto EK:sta arvioitiin, että Suomi olisi niin kasvun kynnyksellä. Eli tässä on tiettyjä merkkejä positiivisiakin ilmassa, että on palkat kohoaa hintoja nopeammin ja korot on laskussa. Että on ilmeisesti mahdollista, että tässä kuitenkin vähän tulisi helpotusta lähiaikoinakin tai lähivuosina ainakin. Että. Joo, no nythän se tilanne on sillä tavalla, että nämä toimet pitäisi riittää, näinhän puheenjohtaja Orpokin on ilmoittanut, mutta että aika näyttää. Ja jos tosiaan saadaan nyt sitä kasvua, mitä orastavaa on, niin sittenhän se tietenkin helpottaisi meidänkin tilannetta. Ja varsinkin ne työllisyystoimet, mitä me ollaan nyt tässä tehty ja tullaan tekemään, niin ne purisi tietenkin paremmin ja ihmiset pääsisi töihin. Mutta että tässä nyt vähän odotellaan myös sitten ulkopuolista apua pikkusen. Niin, jos miettii näitä tekijöitä, mitkä tämän Suomen vaikean taloustilanteen taustalla on verrattuna muihin Pohjoismaihin, niin on sanottu, että esimerkiksi Suomi ei ole tehnyt näitä työmarkkinauudistuksia samassa tahdissa kuin muut Pohjoismaat. Oletko tämän kanssa samaa mieltä? No näinhän se on, että tietyt toimet, mitä tässä on tehty, itse asiassa 20 vuotta sitten niin Pohjoismaissa kuin keskeisissä kilpailijoissa, muun muassa Saksassa työmarkkinauudistus, niin nyt me tehdään se työ, mikä olisi varmasti pitänyt tehdä silloin hiukan euroa astumisen jälkeen. Että nyt ollaan aika paljon myöhässä, mutta tehdään nyt sitten, että tämän se nyt vaatii. Ja jos me halutaan tämä hyvinvointiyhteiskunta jossain vaiheessa pelastaa ja saadaan se työllisyysaste tarpeeksi korkealle, niin nyt on sen aika viimein. Ja viime hallituskaudella ei ollut vastaavaa huolta tästä velkaantumisesta, koska korkotaso oli silloin niin matala, niin ikään kuin otettiin huolettomasti velkaa vaan. No hehän ratko periaatteessa kaikki heidän ongelmansa lisävelalla ja tietenkin siinä vaiheessa he varmasti katsovat tosiaan, että ne korot oli aika alhaalla, mutta kyllä siitä silloin jo varoitettiin ja nythän se valitettavasti tilanne on se, että me maksetaan yli 3 miljardia vuodessa korkoja sitten. Aivan, niin se on kasvanut. Valtion velka on kyllä tosi huolestuttavalla tasolla ja sen takia tämä ohjelma onkin niin kunnianhimoinen, että saadaan tosiaan sitä nyt taittua sitä velan suuntaan. Aivan. Mutta tämä ei poista sitä, että vaikka me tehtäisiin tämä meidän ohjelma nyt sitten, tämä 6+3, niin noin 9 miljardin sopeutukset, siis siltikin seuraava hallitus tulee olemaan myös sopeuttava hallitus, jos tosiaan pyritään siihen, että jossain vaiheessa meidän tulot ja menot olisivat tasapainossa. Niin, eli se ongelma ei ratkea vain yhden vaalikauden aikana? Ei, ja näinhän se oli alun perin suunniteltukin, että me sitouduttiin siihen, että kahden hallituskauden aikana tehdään nämä uudistukset. Ja etupainotteisesti, silloin oli 6 miljardia, se nousi nyt 9, mutta sitten seuraavallekin jää sitten. Ja mä veikkaan, että se voi olla arvokassa 3, 4, 5 miljardia, mitä seuraava joutuu kanssa sitten tekemään sopeuttamistoimia. Niin, hallitus on sanonut uudistavansa alkoholipolitiikkaa vastuullisesti eurooppalaiseen suuntaan, eli käytännössä jatketaan sitä vuonna 2018 niin tehty alkoholilain kokonaisuudistusta, että tässä kesällä saatiin ne kauppoihin 8-prosenttiset juomat, ja, eli käytännössä sitten miedot viinit myös, ja seuraavana vaiheena ilmeisesti on sitten tämä niin kuin kotiinkuljetusten salliminen. Kotiinkuljetus tulee nyt seuraavana tänä syksynä, ruvetaan tekemään sitä lainsäädäntöä, että se käytännössä tarkoittaa sitä, että samat tuotteet, mitä kaupoista nyt saa, niin saa sitten
jatkossa kotiin kuljetettuna. Siihen tulee aika tiukat säännöt, että sähköinen tunnistautuminen siinä maksutilanteessa ja ihan samat käytännöt sitten siinä ovella, että ei saa päihtyneelle myydä ja näin poispäin. Että tämä ei ole sinänsä mikään uusi, että Suomessa itse kotiin kuljetettiin jo 1970-luvulla alkoholia. Että palataan nyt sitten viimein 50 vuotta taakse. Niin, aivan, aivan. Joo, ja pohjoismaisittainkaan tässä ei ole mitään niin ihmeellistä, että Ruotsissahan Systembolaget alkoholimonopoli aloitti jo kesällä 2019 nämä kotiinkuljetukset. Silloin sosiaali- ja terveysministeriössä Suomessa kommentoitiin, että vähän yllätti, että täällä tietysti tullaan usein sitten jälkijunassa tässä. Että, ja Ruotsissakin on sitten alkoholin kulutus ollut kuitenkin laskussa, että näähän ei ole toteutunut nämä varoitukset, mitä on usein annettu näiden yhteydessä. Näiden no ei, kyllä tämä kokonaiskulutus kaikkinen saa laskussa ja mä olen aika rauhallisin mielin tämänkin uudistuksen kanssa. Tosiaan Ruotsissa on tehty tämä, mutta heillähän tekee se paikallinen alkosystembolaget, mutta meillä saa nyt sitten eri tahot, kaupat jne, niin pystyy sitten jatkossa, jos ihminen haluaa sen ruoan yhteydessä, minkä hän nyt sitten vaikka tilaa tai sitten kaupan, jos hän jotain tilaa, maitoa ja ruokaa ja näin poispäin, niin siihen pystyy sitten ottaa vaikka oluen mukaan. Että tämä ei ole niin dramaattinen muutos, mutta että hyvä, että vähän helpotetaan ihmisten arkea. Sitten hallitushan aikoo selkeyttää tämän epäselväksi pidetyn tulkinnan tästä tilanteen etämyyntimenettelystä. Eli sehän on aika erikoinen tilanne Suomessa vähän, että ikään kuin viranomainen on ylläpitänyt mielikuvaa, niin kuin kirjoititte aiemmin, että tästä ikään kuin tällainen kielto olisi, vaikka sellaista ei ole lain perusteella. Eikö se aika erikoinen tilanne ollut? No joo, tässä on ollut vähän tulkinta erimielisyyksiä ja koitetaan nyt sitten tietyllä lailla selventää sitä nykyistä tilaa. Siis tavaroiden vapaa liikkuvuus on EU:n perusoikeus ja siitä taas sitten Alkon monopoli on tämmöinen poikkeussääntö ja jos tavarat saa EU:ssa liikkua vapaasti, niin se koskee myös sitten alkoholiakin. Ja korjataan nyt sitten tätäkään, mutta tämäkään ei ole iso juttu, että muissa maissa, siis kaikissa muissa EU-maissa on tämä sallittua ja se on noin 1-2% kokonaiskulutuksesta. Että pikkujuttu, mutta kuitenkin taas helpotetaan sitten ihmisten valinnanvapautta. Aivan. Sinuhe Wallinheimo, kiitos haastattelusta. Kiitos.